kun siitä ei ole mitään nyt ollut. Ja sitten ne hiirethän oli kai aika huonoja siinä. Joo, niin oli, mutta mä en niin Jostain tulee lisää uusia, mitä ne sanoo. Joo, en tiedä siis, koska siinä oli kuulemma mäkin pitäisi olla ilmaisia. Joo. Jotain kuulin tuolta Hannulta, naapurikunnan. Niin, joo. Mä tiedän, miten ne ilmaiset kuulin saa niissä. Niin, että sai sen hiiret iloisiksi. Niin. Joo. Joo, se Össen Kirsi sanoi, että niitä tulee jostain niitä parempia, että nämä oli vähän huonoja kanssa. Joo, just joo. Mutta eikö voisi kysellä sitä, että jos ne haluaa niitä Niin pistää niinku hakuun tavallaan. Joo. Tai sitten sillä lailla, että siis ne hakee niitä sellaisia kunnan mökkiä jostain. Joo, näin on. Mut se on jännä siellä kirkolla ne pikkumökit, niin mä ihmettelin, että kuka semmossa asuu sit. Sehän on ihan snadi. 27 neliöä. Joo. Mä en tiedä, missä päin se on. Se on siinä, kun Arteknoihin mennään sinne. Siinä pellolla heti sitten. Arteknon alapuolella. Joo. Siinä on toista kymmentä pikkumökkiä. Voit siis talvella asua. Juu, ne on ihan sitten tuolla talviasunto. Pari vuotta. Niin. Mutta se on oikeasti se 27 neliöä, siinä on kaikki. Niin. Ja niillähän oli kova kysyntä tiedämään. On varmasti. Että ei tarvinnut tiedämään paljon mainostella. Joo. Pitikö ne ostaa sitten vai? Ilmeen taikka vuokralla ne menee kanssa, että juu se. Joo. No se oli tarkoitus näille varmaan näille Rautajärven mökkiin. Joo. Tiesittekö, kun toi Tapson Mikko on Mika? Niin. Tapion Mikko, Niin. Mika, niin eikö se ollut niitä hirsihommia tekemässä kanssa? Juu, sehän, joka niillä on se Helsi mökkejä tekevät, niin se. Joo. Tapsalla on valtavasti metsiä siellä. Niin on, juu, sehän on ostanut lisää sitä. Joo, ja sitten on Össilläkin on hirveästi metsiä. On. Eikö ne sieltä omista metsistään mitään löydä sitten? Ei, eihän niitä sieltä viitti ottaa. Ei, sieltä voi ottaa kyllä. Se. Näinhän se menee, se on. Se on ihan selväkin. Niin. Eihän sitä edes joulukuusta. Ei. Mä nauroin, oltiin tossa Leenan veljen takaisin, kun oltiin jouluna käymässä, poikettiin sinne. Niin sekin oli, vaikka itsellä on mettää, niin tuolta mä hain sen. Mä nauroin, että juu, ethän sä niin omasta mettästä voi ottaa kanssa.